Moikka! Yksi harrastus, mitä on tämän kaiken koronahärdellin keskellä pystynyt melko normaalisti harrastamaan, on ratsastus. Ja tää on semmonen videoaihe, mitä meiltä on pyydetty niin moneen kertaan, että nyt on kyllä vihdosta viimein aika tarttua siihen. Hevosharrastajat on niinku tosi intohimoisia siitä omasta lajistaan, mutta mikä tekee niistä sit heppa hulluja? Onko se, että haluaa kokeilla ratsastamassa vai onko se täällä tallilla olo? Ja sit mua kyllä kans kiinnostaa vähän niinku nämä vaarat, mitä tähän lajiin voi liittyä. Niistä mä oon nyt ottaa tällä videolla selvää. Tää on Yle Mix. Mä oon aina vähän pelännyt hevosia, koska ne on aika isoja ja no vaikka mitä muuta. Ja mä en sit ikinä ollut mikään niinku kunnon heppahullu, joka olisi anellut sellaista omaa ponia tai vuorannut kaikki huoneen seinät jollain heppajulisteilla. Mut selkeesti multa on jäänyt jotain huomaamatta, koska niin moni muu rakastaa tätä lajia. Niinpä mä meenkin nyt ponihaan ratsastuskouluun, jossa Helmi ja Oona saa kertoa mulle, että mikä näissä hevosissa oikein kiehtoo. Moikka, mä oon Helmi. Mä oon kutoslakkalainen ja harrastan ratsastusta. Mitä kaikkea sisältää? No, yleensä me tullaan tänne tallille ja hoidellaan näitä meidän hoitoponeja. Ja sitten mulla on muutamana päivänä viikossa ratsastustunti. Niin tietysti sitä. Ja sitten ollaan vaan näiden heppojen kanssa. Tässä on mun toinen näistä hoitoponeista, Riko. Ja yleensä mä täällä, kun mä tuun ekana tallille, niin mä harjaan sen. Ja sitten jos se menee tunnille, niin laitan sen kuntoon ja autan noita muita ratsastajia. No millainen suhde sulla on sitten tähän sun hoitohevoseen? Se on mulle vähän semmoinen kuin paras kaveri ja niin kuin ystävä. Mä en määrittele sitä miksikään niin kuin urheiluvälineeksi, vaan se on ystävä enemmän. Moi, mä oon Oona ja mä käyn kutosluokkaa ja mäkin harrastan ratsastusta. Kun mä käyn hoitamassa kaupoa, niin yleensä mä tuun tallille ja sitten ihan harjaan sen. Ja sitten jos se menee tuntia, niin kuin se yleensä meneekin, niin sitten mä laitan sitä sille. Sitten mä aina putsaan noita kuppeja ja sitten hengailen vaan kaupon kanssa. No huomaat sä eron siinä, että millainen se oli vaikka sun ekana hoitopäivänä nyt? No joo, kyllä mä huomaan ja sitten mä niin aina tiedän sen kaikki liikkeet ja tavat, että jos se vaikka tekee jotain, niin sitten mä tiedän niin paljon paremmin, miten osaisi niin varautua sille. No kuin tärkeää se on sille, että tuntee se sun poni tai hevonen? Et kun sä sanoit just, että sä tiedät, mitä tapahtuu, jos se tekee jonkun liikkeen, niin kuin tärkeää se on? No on se aika tärkeää, kun se aina välillä, jos vaikka koittaa potkasta, ei se yleensä se tee, mutta jos vaikka yrittää, niin sit mä niin osaan väistää ja sitten hän komentaa. Luulet sä, että sä hoidat kaappoa vielä pitkään? Kyllä mä uskon. Et kyllä se on mulle aika tärkeä jo nyt. Okei, sitten kato tänne. Ihan selvästi, joo. Mitä? Joo, teillä on toi Insaniam Eguus. Niin siis mikä oli? Sulla on todettu heppahulluus. Mitä sitten, kun on se sana heppahullu, niin kutsuisitko sä ittees heppahulluksi? Et mitä se ylipäätään niinku tarkoittaa se sana sulle? No kyllä mä ehkä kutsuisin itteeni heppahulluksi. Ja no, mun mielestä heppahullu tarkoittaa sitä, että niinku tykkää hevosista ja just käy usein tallilla ja antaa niinku kaikkensa siihen harrastukseen. Voisin itseni määritellä heppahulluksi, mutta mä sanoisin, että onhan tää nyt vähän kummallista, kun täällä ollaan niin monta kertaa viikossa hoidella vaan jotain heppoja. Suomessa on noin 160 000 ratsastuksen harrastajaa. Se on siis melkein saman verran jengiä kuin jossain suomalaisessa kaupungissa asukkaita. Ja toi on siis tosi haaveiltu laji, sillä melkein joka viides kouluikäinen tyttö kertoo, että ne haluaisi harrastaa sitä. Ja nyt näin korona-aikaan toi harrastajien määrä on vaan kasvanut tuo ratsastustalleilla. Monet muut harrastukset on koronan takia voinut olla peruttuna, mutta tuossa ratsastuksessa pystyy pitämään just turvavälit tai ole vaikka ulkona. Mutta talleilla on voinut olla sitten jotain omia rajoituksia, että vaikka hoitohevostoiminta on voinut olla keskeytettynä, ettei sinne tallille jäädä niinku hengaileen. Et käydään siellä ratsastustunnilla ja that's it. Kerro hei, mitä rajoituksia sun tallilla on ollut. Laita ne tonne kommentteihin ja samalla kun oot siellä, niin käy tilaamassa meidän kanava. Ratsastus on yksi maailman vaarallisimmista lajeista. Sä voit pudota se hevosen selästä tai sit se voi vaikka potkasta sua. Ja noi tollaset keissit näkyy siis ihan uutisissa asti. Mut noi ei oo niinku niitä ainoit syitä, miksi mä vähän jännitän tai pelkään hevosia. Et kun se hevonen voi painaa vaikka 500 kiloa ja se niinku pyrkii pakeneen tosi nopeasti paikalta, jos se säikähtää jotain. Et se on sille lajille tyypillistä. Et ne on arvaamattomia. Etupää puree ja takapää potkii.
Raija, sä oot toiminut koko ikäs hevosten kanssa, niin onko nämä puheet varovaisuudesta ja vaaroista niin kuin tuulesta temmattuja? No ei ne nyt ihan tuulesta temmattuja, että kyllähän kaikenlaista aina hevosten kanssa sattuu. Hevonen on iso pakoeläin ja sehän on ihan selvä, että voi sattua kaikkea. Mutta kyllä niitä nykyään aika paljon liioitellaankin, että on semmoinen ilmapiiri, että ei saisi sattua mitään. Ihmisten pitää hallita kaikkea ja jos joku putoaa, niin se voi jotain hirveän ihmeellistä. Mitä vaaratilanteita sen hevosen kanssa sit voi olla ja kuinka yleisiä ne on? Hevosen kanssa voi tulla ihan vaikka minkälaisia vaaratilanteita. Yleisin tämmöinen vaaratilanne, että joku poni pelästyy tunnilla ja sitten se tartuttaa vähän sitä muihinkin poneihin ja sitten ponit vähän säntäilee ja sitten voi tosiaan joku pudota. Ja se saattaa olla aika yleistä silloin, jos on esimerkiksi tämmöinen vuoden aika, että tulee yksi, kaksi vähän kylmempiä ja pimeämpiä iltoja, niin silloin niistä joku voi pelästyä. Et voi tulla joku irrallinen koira tai joku pyöräilijä liian lujaa kentän viereltä, niin joku poni voi sännätä. Et kyllähän näitä sattuu, että on ne aika yleisiä. Miten niiltä vaaratilanteilta pystyy sitten välttymään? No ennen kaikkea vältytään sille, että ne oppilaat koittaa opetella niin hyvin lukea sitä hevosta ja ponia kuin mahdollista. Ne tietää, mistä se poni pelästyy, osaa vähän varautua siitä ja tietää, että poni on pakoeläin. Ei pelästy itse sitä, että se poni hypähtää sivuun, kun se pelästyy jotain. Et mitä enemmän tietoa on, niin sitä turvallisemmaksi se tulee. Mä oon nyt jutustellut ammattilaisen kanssa, joka kyllä vähän rauhoitti näitä mun hermoja ja mä uskaltaudun nyt itsekin kokeilemaan tätä ratsastusta. Mulle on tänne toimitettu maailman ihanin Offe, jonka kanssa me lähdetään kohta vähän testaamaan tätä lajia. Eli aloitetaan ihan perusasioista. Nyt mä oon kiristänyt sulle satulavyö valmiiksi ja tää jalustimet on vedetty alas, niin sä oot ihan valmis nousemaan selkään. Kun sä haluat nousta hevosen selkään, nythän me on valittu tämmönen rauhallinen kokenut ratsu, joka on tottunut tähän, että harjoitellaan selkään nousua. Niin sä oot tässä hevosen vasemmalla puolella. Ja sä otat ohjat vasempaan käteen ja samalla vähän tästä sen hevosen harjasta kiinni. Sitten sä nouset tähän leegon päälle seisomaan. Näin. Otat oikealla kädellä kiinni tältä satulasta. Sitä ennen sä oot ottanut tän jalustimen. Laittanut vasemman jalan tähän jalustimeen. Otat oikealla kädellä täältä kiinni. Ponnistat ja heität oikean jalan yli ja istut satulassa. Ja sitten meidän pitäisi saada se hevonen liikkeelle. Tiedätkö, miten se lähtee? Mä veikkaan, että mun pitäisi tehdä jaloilla niin kuin noin. Joo. Sä vähän napautat kantapäällä sen kylkiin. Joo. Pikkusen. Vielä vähän. Eiku kyllä. Joo. Ja annat vaan lähteä. Okay. Tänne mua kohti. Hyvä. Hyvä. Mä liikun. Hyvä. Sitkö mä käännän? Joo, sit sä rupeat kääntää sinne leegon viereen. Noin, eikä tarvi ihan kiinni mennä. Mennään suoraan kohti tuota seinää. Hyvä. Ja nyt sä ohjaat vähän molemmilla käsillä hyvin. Joo. Ja katot eteenpäin. Joo. Ja sit voit pysäyttää. Hyvä, Offe. Ja stop. Miten sä tuut sieltä ratsailta? Niin, että sä pudotat molemmat jalustimet pois jalasta. Noin. Sit sä nojaat ihan aavistuksen eteenpäin. Painatko me näistä irti vai pidätkö me näistä? Pidä vähän kiinni. Joo. Ja heilautat, nojaat vähän eteen ja sit heilautat ton oikean jalan yli. Ja laskeudut hevosen vasemmalle puolelle. Sinne on kauhean pitkä matka. Ei ole hirveän pitkä matka ja joustat vähän polvista. Okei, okay, mutta mä vaan tipautan itteni tonne. Heilautan. Heilautat. No ja jalka korkealta yli. No ja joustat. Näin. Ja tässä kohdassa vähän kannattaa pitää ohjasta, ettei pompit sinne taaksepäin. Joo, hyvä. Koko ajan pidinkin. Hyvä. Et ihan koko ajan aika hyvin. Noniin. Kiitos, Offe. Kiitos, kun veit mut ratsaille. Kiitos. Hyvä, Offe. Taitava. Joo. Hienosti. Se ymmärtää. Ihana, se tulee tolleen kainaloon. Kiitos. Niin. Ei mua kyllä jännitä enää. Ja se on sun ansiot. Ja sun. Molempien. Nyt kun mä oon päässyt puhumaan tän lajin harrastajien kanssa, niin mä oon ehkä kräkännyt sen, että mikä tässä sit oikeesti koukuttaa. Mikä tässä on niinku parasta tässä tän oman hoitohepan kanssa olemisesta? No se on vähän just tää, mitä tässä koko ajan tehdään, tämmönen seurustelu ja sen kanssa vaan oleminen, niin se on just niin kuin parasuus tässä, kun saa harjailla ja olla vaan sen hepan kanssa. Nyt kun mä oon hetken aikaa saanut niin kuin sulatella tätä mun kokemusta, niin kyllä mä voin oikeasti sanoa, että oli ihan sika kivaa käydä ratsastamassa. Et vaikka mä sille aluksi vähän pelkäsin sitä niin kuin turvallisuutta ja sellaista, mutta sitten kun mä kuulin, että miten sitä lajia niin kuin harrastetaan turvallisesti, niin sitten mä olin ihan okei.
Ja kyllä mä alan pikkuhiljaa ymmärtää enempi ja enempi, että miten meiltä löytyy niin paljon näitä heppahulluja täältä. Mut hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Muista painaa sitä tykkää-nappia ja samalla tilaa meidän kanava. Ja tää oli tosiaan teidän ehdottama video. Kiitos siitä. Jos haluat jatkossakin, että joku sun juttuaihe voi päätyä videoksi, niin jätä se tonne kommentteihin. Kiitos tosiaan, kun niinku pakotitte mut ratsastamaan. Ja me nähdään taas ensi kerralla. Moikka!